Viadiatorin kirppis sijaitsee keskellä Vihdin Nummelaa ja on osa Viadia Länsi-Uusimaa ry:tä, joka on paikallinen hyväntekeväisyysjärjestö. Viadiatorin tuotosta saadut varat käytämme ruokajaosta aiheutuviin kuluihin, kuten kylmäauton maksamiseen, polttoaineisiin ja toimitilakuluihin. Saamme runsaasti lahjoituksia asiakkailtamme, jotka tällä tavoin ovat auttamassa kiertotaloutta sekä ruoka-aputyön järjestämistä paikkakunnalla. Kirppikselle tuodaan välillä paljonkin lahjoituksia, siksi otamme vastaan vain hyväkuntoisia, ehjää ja puhdasta tavaraa, jotka ovat myyntikelpoisia. Viadiatorilla asiakkaita palvelee työntekijämme ja vapaaehtoiset. Kirppis on avoinna arkisin 10–5 ja lauantaisin 10–2. Tervetuloa ostoksille!